vaan kaikille, se on Tapias Noro tässä taas. Katsotaanpa mitä meidän niinku niin yllätyksistä löytyykään. Mä tein vaihtarit silloin 14 päivää sitten yhden mun kaverin kanssa. Niin ne vaikuttaa siitä, että meillä on uudet asset, niin katsotaanpa tämä tieto ihan varmuuden vuoksi. Okei, tyypit, se olisi sitten kaiketi let's go ja selataanpa näitä uusia aseita. Katsotaan onko nämä nytten ne huimat esineet, mitkä oli saut vaihtarina. Ilmoitus tuli Steamiin, että mä oon saanut 3 uutta esinettä. Nyt katsotaan, mitä löytyy. Meillä on Killmaster, palkkasoturi haulikon sylkiä. Meillä on pisteliäs pukeutuja. Ja meillä on sitten sotaviuhka. No tällä sotaviuhkalla ei tehdä mitään, tällä varmaan tehdään metallia, mutta joo, romumetallia. Mutta voisin kuitenkin varmaan säästää tän. Mutta tätä me aiotaan käyttää. Kattokaa nyt tätä upeaa luukkia. Oh my fucking god, miten sexy skin! Ei shit! Ei shit! Kattokaa nyt! Ei saatana! Että voi olla kaunis! Kattokaa, ensimmäinen ase, joka on värjättynä meillä! Muistatte varmaan ne mankou-laatikot, joita tulleepi. Ja sitten niinku niin... Joo, kahdeväs mankou-laatikot. Oikeesti Tapio, voitko keskittyä hiukan? Muistatte varmaan nämä niinku salkut? Mä voisin näyttää teille, mitä mä yritän tässä niinku sanoo. Te tiedätte, kun mennään TF-kauppaan... Ei näitä. Fuck! Missä ne te olette? Nämä salkut... asesalkut. Niin tiedätkö nämä salkut? Niin me nyt niin teemme yhdet vaihtarit yhden minun kaverini kanssa. Laita hänen nimensä tähän videoon ja kommenttiin. Niin kiitos tosi paljon näistä hienoista asseista. Aion nyt testata näitä. Mutta tosiaan, nyt meillä on Killmaster. Ja kuten muistatte, meillä olisi paille yksi ase. Ei jumaleisö, että on siistin näköinen! Kattokaa miten badass! Oh my fucking god! Näitä on pakko vielä testaa. Nyt on ihan pakko vielä testaa. Kattokaa nyt miten upea tämä ase on! Oh my fucking god! Että on niin älyttömän hienoa saa tälläin värillinen ase Scoutille. Nyt on tyytyväisiä. What the hell? Joo! God damn it, en saa mut testata sen voimaa! Mitä ihmettä, jos minä vaan juoksen silleen moi! Niin sniper tulee vastaan, niin se sitten ampuu minua headshotilla päähän. Kuole senkin Wake Wizardin surkimus! Ei saa! Mulla on veitsi! Enkä pelkää käyttää sitä! Akato! Mä sanoin antaa tulla! Sääveri! Antaa tulla! Antaatu! Ahista sinä! Minä olen engineer! Minä ajan töitä teille ja peliä, kun sinä on Disney-peliä! Mennäs ne! Voi helvetti! Mitä täällä nyt tapahtuu? Mitä? Mitä? Se pölli jätkän aseen! Se pölli! Sen aseen! Kuolleen kaverinsa aseen pölli! Mitä ei? Joo! Mitä helvettiä vaan? Millaisia pelaajia tänne päätetään? Kauhee ihminen! Pölli toisen tyypin aseen! Mitä helvettiä? Mitä tämä on? Haistakaa te tyypit hirvi! Niin, hirvi, haistakaa hirvi! Kattokaa! Kattokaa nyt tätä, miten upea tää on! Ei jumaleissa!
Tällä sateenkaarikin vielä. Kiitos Itzambul. Jos nimellä saa sanoa oikein. Laitan nimen videoon kommenttiin ja laitan linkin hänen profiiliinsa. Se on vähintä mitä voi tehdä hänen hyväkseen, kun en nimeäkään osaa sanoa oikein. Keksikää suomalaiset pojat ja tytöt järkeviä nimeä eikä mitään shittiä. Jooko? Kaikilla on parempi mieli. Eikö se oo näin hyvä? Sanotaan näin, että GG. No niin, nyt testataan tätä asetta silleen kunnolla. Kuinka vaan iso! Joo! Kiitos! Mä niinku just tulen! Ja mitä mulle tapahtuu? Kuolen! Joku helvetin fucking kust! Selittäkää minulle miten! Mulla on paras skin-ase koko pelistä! Nyt sä kuolet! Noin! Joo! Siitä sait! Haista huilu! Me saatiin yks tappo! Yes! Fuck! Yes! Mikä ihme tuolla Pyrolla oli naamassa? Fuck yeah! Hyvä nimi! Mikä sinulla on naamassa? Johto DS! Hei! Hei, mä yritän chillata, have a good time! Uikamaa! Ei saa! Tulee takkoon päin! Ei kun ne tulee estä! Ja mun sihti on hyvä! Joo! Kiitos! Kiitos Kevin! Hyvät aseet koko pelistä! Mitä tuo yksi teki? Kattoon! Mitä? Tessa. Albert. What you looking at? Albert. Se kattoo kattoon! Mitä ihmeellistä siinä on? Ei! Mä haluun vaan helan! Huikama! Minua pelottaa. Scout Sniper. That's me. Just like your uncle. Mun safety on kaikessa huono! Joo! Mitä? Lol. No joo, se oli kai siinä.